Tässä ovat minun vapaa-ajan kenkäni, eli saappaat. Kuljen ne jalassa metsässä yhdessä perheen kanssa, kun käymme retkeilemässä siellä vuoden ajoista riippumatta. Syksyllä, kun satoaika koittaa, poimimme marjoja ja sieniä. Toki käyn kulttuurimenoissa ja kenkäni ovat erilaiset, samoin Jumalan palvelusta seuratessa, kun olen vapaalla. Sekin antaa voimaa. Tärkeintä on, että muistaa hengähtää ja olla rennosti, ettei uuvu. Kun on hyvin tiukkaa, silloin olen kokenut tärkeäksi, että syö ja nukkuu riittävästi. Vanhat ohjeet ovat edelleen hyviä.